tää paikkaa? Ei. Tää on tämmönen valmis pussi. Se on vielä sulatettu. Kyllä tässä lukis, tai tässä luet. Ei tässä ole missään, että pitäisi paistaa ennen syödä mistään. Et joo, sinä myös syö karkkia, suklaata ja sipsiä ja poppareita. Ihan vittu mitä vaan. Mutta siis leivonnaiset on mun juttu. No, eikä siellä on kuule muumi sitten silputtuna siellä. Ei. Tervetuloa uuden kesäkalenteriluukun pariin. Jee! Täällä on taas Valtteri, meidän seuranamme. Totta kai. Mitä se tarkoittaa? Jos on Valtteri, niin se tarkoittaa myös, että täällä on herkkuja. Kyllä. Me maisteltiin jo aikaisemmin tänä keväänä mun kanavalla kesäherkkuja, mutta niitä on tänä vuonna 2021 niin paljon, siis niitä on aivan uskomaton kasa tässä meidän edessä tällä hetkellä, että me on pakko tehdä vielä toinen osa. Ja musta tuntuu, että jotenkin uutuusherkkuja, niitä vaan tulee aina enemmän silleen, että vaikka jouluherkkuja tai kesäherkkuja, niin tulee vaan tosi paljon enemmän kuin aiemmina vuosina. Kyllä, joten tällä kertaa kun niitä on niin paljon, me yritetään olla puhumatta jokaisesta. 10 minuuttia. Miksi sä edes sanot noin, koska me tiedetään miten tässä käy. No joo, totta. Eikä haluta ensimmäinen. Ensimmäisenä maistetaan uusia aakkospusseja. Mä ajattelin, että mä otan nää, koska aakkosta on sun suosikkia. Kyllä, ja nää sopii hyvin meidän väreihin. Tää sopii mulle, toi sopii Annelle. Kyllä. Ja tähän aakkoset on nimeltään Tropiikki. Ja tää on puutarha. Ja tässä lukee, että näissä on vain luontaisia aromeja, 50% hedelmää, 100% makua. Eli näitä vähän niinku semmosia ilmeisesti luonnollisempia. Eli vähän niinku söis hedelmiä, kun sä syöt näitä. No siis, basically. Sitten vaihdetaan pusseja. Siis mä just kummastakin pussista kyllä heti maistan sen, ja niissä on jotenkin vähän enemmän tietysti semmosia luontaisia aromeja. Mm. Sen maistaa siinä maussa. No jotenkin, en mä tietenkin semmosia hedelmäisiä. Mut sit myös siinä koostumuksessa on pienesti sellainen pehmeys, tai sellainen, mä en tiedä oliks nää silleen, että näissä ei oo gelatiinia, mutta ne on jotenkin paljon pehmeämpiä, koska alkuperäiset aakkuset on ehkä vähän semmosia kovempia. Niin on. Musta tuntuu. Mä en ihan varma, lukiks näistä, että niissä ei oo gelatiinia. Mä en tiedä, siis ne oli kyllä paljon semmosia pehmeämpiä, ja se mitä mä huomasin, koska tää oli Tropiikki ja toi oli puutarha, niin toi puutarha oli jotenkin paljon sellai marjaisamman makunen ja sit ehkä vähän semmonen kirpsakampi. Ja tää Tropiikki oli taas jotenkin ihanan pehmeän hedelmäinen, että nämä maut oli tosi semmosia, vähän niinku meillä olisi jotain hedelmäsmoothieta, niin nämä maut oli vähän sen tyyppisiä. Kyllä, mikä mun mielestä on ihan sika kiva, niin jokaisen näiden karkin päällä on aina se muoto, että mikä se on, esim. Tää on vadelma. Tuossa päässä on vadelma, tää on mustikka. Ja siinä on mustikka, koska näissä on niin monta eri makua, niin mun mielestä on kiva, että ne pystyy siitä kartin päältä tavallaan tunnistamaan, mikä se on. Ja se on mun mielestä tosi kivasti ajateltu yksityiskohta tähän pussiin. Mutta mun mielestä nämä on superkesäisiä, niin kuin ulkomuotonsa puolesta, mutta myös makunsa puolesta. Ja kun mä syön näitä karkkeja, niin mulla tulee sellainen olo, että mä voin tietenkin kuvitella itseni autoon menossa mökille. Ja sit mulla on tällainen karkkipussi, mä ehkä luen siinä jotain lehteä, on silleen ihanaa, että mä oon nyt lomalla. Ja sitten niin kun, tää on se mun mökkikarkkipussi. Kyllä, jotenkin ihan sairaan pirtsakkaa. Voisin ehdottomasti kuvitella ostavani ton uudestaan. Just esimerkiksi tiiäks jollain pienellä porukalla tai ainakin mökille. Että mä harvemmin itse ostan ylipäänsä karkkipusseja. Mutta tän mä voisin nähdä, että mä ostaisin. Sen puolesta mä annan tälle 5/5. Mä annan tälle palmu/5. Koska joulukalenterissa on 6/5. Niin, kun tää on kesäkalenteri, niin kai sen täytyy olla palmu/5. Kaipa se käy järkeen. Nyt kun ollaan tropiikkisissa tunnelmissa jo, niin seuraavana herkkuna täällä on meillä Dumle Tutti Frutti. Siis ihan aina kun tulee uusi Dumle, niin mun on pakko päästä maistamaan sitä. Mut mä en tiedä miksi mun tuli semmonen olo, että tommonen Dumle Tutti Frutti on ollut yli viime vuonna. Mut se voi ehkä johtua siitä, että on ollut niin paljon erilaisia Tutti Frutti tuotteita Fazerin tuotteessa. Kiitos. Että mä vaan menen sekaisin. Mutta mä voisin kuvitella, että tää sopii tähän tosi hyvin, koska esimerkiksi ne Dumle persikat on erinomaisia. Niin mä olen innoissani tästä. Ihan on. Ihan on pehmeitä. Mitä ajatuksia tää herättää sulla? Mä oon vähän yllättynyt siitä, että toi Tutti Frutin maku on noin mieto. Ehkä se joutuu siitä, että kun Dumle on kuitenkin, se on niin massa.
aggressiivinen, niin sitten helposti tällaiset maut, mitä siihen yhdistelee, niin ne jää semmoiseksi pieneksi häivähdykseksi siinä. Mutta toisaalta mä en tiedä, että olisiko se ollut liian imelä, jos se Tutti Frutti olisi ollut jotenkin tosi vahvasti siinä. Kyllä mä niinku, kun mä mietin sitä, niin mä maistan sen, etenkin musta tuntuu, että semmoinen jälkimaku. Kyllä. Niin ihan kuin mä olisin syönyt Tutti Frutti pussin kakkeja. Tää muistuttaa mua tosi paljon siitä, joka on ollut semmoisissa joulupakkauksissa, se persikka tai mango tai mikä se onkaan, etenkin siinä alussa. Mut just niin kuin Janne sanoi, jälkimaussa sä huomaat ja tiedät, että se on ikoninen Tutti Frutti. Ja mun mielestä tää toimii erittäin hyvin tässä dummessa. Kyllä. Mun mielestä on tosi kiva makupari. Ja tässäkin on semmonen, tiedätkö, tosi kesäinen fiilis. Ja mä tykkään esim. Tästä tosi paljon enemmän kuin vaikka siitä banaanidumlesta. Jep, ja tähän tää Tutti Frutti sopii paljon paremmin kuin siihen suklaalevyyn, koska joo, se oli mun mielestä vähän silleen epäonnistunut versio, koska se Tutti Frutti oli siellä niin erikseen. Mutta sit tässä tää sointuu suorastaan tuohon suklaaseen erinomaisesti. Mä annan tälle 5/5, koska mun mielestä on semmonen tasaisen varma. Kyllä, mä voisin kyllä ostaa tän kans uudestaan, ja sen puolesta mä annan tälle 4/5. Tuolla on Valtteri. Se on minä. Tuolla. Mulla on käytössä Lucky Brands. Älä, ja mä olen tuolla nauttimassa kesäpäivistä. Karkkilinjalla jatketaan ja mä oon ollut näistä niin innoissani, niin mä olisin halunnut nää siihen mun omalle kesäherkkuvideolle. Mutta kun tuli niitä uusia toukkis, murkku ja ampparilimuja, joita me itseasiassa kohta maistetaan, yhtä niistä, mitä me ei sillä mun videolla vielä maistettu, niin tuli myös karkkeja, siis tämmösiä makeissekoituksia näistä. Kyllä, eli sulla on siellä amppari. Ja mulla on taukki. Ja mä en tiedä, onks näistä vielä myös se murkku. Mä en oo aivan sitä varma. Mä en tiedä, että kaikki pakkaukset on tähän mennessä ollut super söpön näköisiä. Niin ihan sikäkin voi. Kommentoikaa alas, jos te tiedätte, että onks tästä myös se murkku. Koska mä haluan maistaa myös niitä. Mutta näissä on tän pakkauksen ja ylipäänsä sen mehujään väreihin sopien aina kaksi eri karkkia. Nää näyttää siltä, että nää ei maistu miltään ja että nää on tehty vaan, niin tiedätkö, kaikista mahdollisista säilöntäaineista koottu jotain kiintää. Ja toisaalta living. Jep. Tää toukkispussi on vadelmapäärynä ja tää on sitruunamansikka. Ja mä kyllä sanoisin, että joka ikinen näistä karkeista, samalla tavalla miten niissä jäätelöissä, niin näissä pusseissa oikeesti tuo sen maun esille, mitä sen kuuluukin esittää. Mitä mieltä sä oot? Kyllä, mun mielestä nämä maut on tosi onnistuneet. Mä vähän pelkäsin, että nämä kaikki maistuu vaan samalta. Kyllä. Mutta mun mielestä nämä maut on tosi onnistuneet. Mä en tiedä, että mun makuun, siis jos miettii karkkipussina, niin mä en muutenkaan, kuten säkään, että oon karkkipussien fani, niin mäkään en oo suuri karkkipussien ystävä. Joten tää olisi mulle vähän tietysti semmonen liian tylsä karkkipussina. Mutta tää on sitä, mitä luvataan. Mun mielestä on kiva uutuus. Oh. Ja kun tää on tällainen vähän pienempi pussi, niin tää on tietysti semmonen, että voi ostaa tämmösen. Ja sitten vaikka tietysti joku sellainen suklaapatukka. Tai saa mökkipussi rinnalla. Lopeta. Tai sit joku kiva suklaarusina pikkuboksi. Niin sitten nää menee. Mutta muuten tälleen mä itse ostaisin näitä. Sen takia mä ehkä annan 4/5, koska mä en ostaisi näitä uudelleen. Aika korkea piste silti. Niin, koska mun mielestä on tosi onnistunut. Mun mielestä sä et voi antaa 4, jos sä et ostaa sitä. Ok, piste poliisi. Mä annetaan sitten 3/5. Koska miksi sä antaisit 4, jos et sä aio syödä ja ostaa niitä uudelleen? Koska siis kyllä voin näitä syödä uudelleen, jos joku muu ostaa. Näin, että se on silloin 3 arvon enemmän. Selvä, annan 3/5. Minä mä enää annan pisteen, sä voit antaa mun puolesta. Mä haluan antaa tälle 3/5, koska tää on niin söpö tää toukka. Eli sä ostaisit noita uudelleen vai? Mä annan näille 4/5, koska mä voisin kyllä ostaa just kans sille enemmän niinku tietkö porukalle tai kun mennään myökille, niin sit ostaa, että hei maksetaan kaikki näitä. Koska nää on mun mielestä oikeesti niinku hyviä, näillä oli liian esanssiräjähdys. Nää oli a cute moment. Ja koska äsken maistettiin toukkiskarkkia, niin nyt me maistetaan sitä toukkislimoa, jota me ei maistettu siinä mun videolla. Ja ihan sikamonet teistä kommentoi, että tää oli niistä limuista paras. Ja spoilerina jo siitä mun videolta, me molemmat tykättiin niistä tosi paljon. Ja jos te ette ole kattonut Valtterin videota, niin tosiaan se löytyy linkkinä tuolta alta. Kyllä. Menkää katsomaan sitä tämän jälkeen. Ja me annettiin molemmille tosi korkeat pisteet, joten mulla on nyt isot odotukset tätä vastaan. Mä en pääse yli, siis kaikista näistä hahmoista tää toukka on kyllä mun lemppari, vaikka se ei ennen no ollut, koska tää on niin söpö. Kattokaa tota. Mun tulee sit meneen laki. Niin tulee, se on super söpö. Mutta nyt selviää, onko toukkis palmu kautta 5 vai onko toukkis sittenkin moukkis. Aika hyvin sanottu. Tykkäsin tämän mausta.
Jotenkin voisin kuvitella sen, että makoilisin jossain rannalla ja sitten hörpsisin tätä paperipillillä. Ja niin, voin kuvitella sen mielessäni, mutta ehkä noiden karkkien jälkeen se jotenkin korostuu, että tässä ei oo hirveän voimakasta toukkiksen makua. Mä oon sitä mieltä, että tossa on vähän liian vähän sitä vadelmaa. Siis limunahan toi on tosi hyvä ja kyllä kun mä makustelen, niin mä maistan kyllä sen vadelman, etenkin jälkikäteen. Mutta se päärynä on tosi paljon vahvempi elementti. Ja mä ehkä toivoisin, että niissä olisi vähän enemmän tasapainoa. Ja don't get me wrong, toi on musta sika hyvä. Mut en mä oikein tiedä. Mä en kyllä nostais tätä niiden muiden yläpuolelle. Mä sanoisin, että nää on kaikki silleen samalla aika viivalla. Yhtä hyviä. Kyllä. Ja mä annan tolle oikeesti 4/5. Sanoit murkulle 4/5, ampparille 5/5. Mä annan molemmille 5/5, mut musta tuntuu, koska toukkis on kuitenkin, vaikka se on söpö, niin silti mulle vähän semmonen tuntematon ja mun lapsuuteen enemmän kuuluu murkku ja amppari. Sen puolesta mä annan 4/5, mut tuun ostamaan ja voisin ostaa uudelleen tuon. Mä annan 4/5 sen takia, että tää on mun mielestä just silleen samalla viivalla. Ja mun mielestä tässä ehkä oli miedompi maku kuin niissä mä muistelisin. Niin sen takia tää ei saa 5/5. Musta on jotenkin surullista, että koska mä... Siis jos miettii kaikkia herkkuja, jäätelö on ehkä sellainen mun ihan ykköslemppari, mutta oikeastaan sille aika samalle viivalle menetin kaikki semmoset pullat ja leivonnaiset. Mä rakastan sellaisia. Sä oot kyllä leivonnaisihmisiä. Niin, silleen, et joo, kyllä mä nyt syön karkkia ja suklaata ja sipsiä ja papareita ihan vittu mitä vaan. Mutta siis leivonnaiset on mun juttu ja etenkin korvapuustit on mun suosikkia. Kyllä. Niin täällä meillä on nyt muumipuusteja ja mä en tiedä niinku, että mitä se tarkoittaa. Onko pikkumyy silputtu tonne kullan sekaan? Se on muumi. No, siinä on mimmelin kuva. En mä tiedä mistä mä sen pikkumyy repasin. Pikkumyykin on pikku mimmeli. No, eikä siellä on kuule muumi sitten silputtuna ei, siellä. Ei, nää on mamman leipomia. No niin, mun on ollut silleen, että mun järki tohon perikkaan. Sitten mä oon työtänyt lihamyllyn ja laittanut kotiin. Mä aina ihmettelen kattoa muumeja, että miten se jaksaa niitä. Jos mä olisin muumeilla, mä olisin tehnyt jo tolleen. Me rakastetaan kaikki tämmösiä minipuusteja, etenkin Kogenin ja vaniljapuolella. Kogenin kiflarit oikeesti. Iconic, mut sen puolesta mä oon tosi innoissani. Okei, mä haluan käydä tietää mikä hedelmäinen täytä. Siellä ei ole siis mitään reikkoa. Nää on kuin uunituoreita. Ihanan taikinaisia. Me oikeesti rakastetaan semmosia vähän paistettuja. Sitten täällä jossain olisi, ne pitää paistaa. En mä ota silleen ups. Mulla tuli sellainen olo. Älä, nää on niin taikinaisia. Pitääks nää paistaa? Ei. Tää on tämmönen valmis pussi. Se lukee sulatettu. Kyllä tässä lukis, mutta ei tässä lue. Ei tässä lue missään, että pitäis paistaa ennen sykemistä. Mä oon yllättynyt kuinka taikinaisia nää on, mutta siis me Valtterin kanssa rakastetaan se silleen, että jos on mikä tahansa tyylin pizza tai ihan mikä tahansa, mikä pitää silleen paistaa uunissa ja siinä on se paistoaika, tyylin 10 minuuttia ja nyt pidetään 5 minuuttia ja sit se on niinku meidän. Ei nyt ihan, mutta pidetään yleensä vähän vähemmän. Mä voin sanoa, että jos sä tykkäät enemmän semmoista oikeesti kypsästä pullasta, niin sen puolesta kannattaa välttää, koska nää on borderline melkein liian raakoja jopa mulle. Nää on hyviä, nää oikeesti ihanan pehmeitä, ihanan tuoreita, ehkä ne hakee, koska mieluummin mä syön ehkä tällaista kuin semmoista ylipaistunutta. Jep. Mutta en mä tiedä, ehkä nää on vähän liian niinku raanmakuisia. Ja muutenkaan mä en ollut mitenkään super living tohon hedelmätäytteeseen. Ehkä mä enemmän tykkään semmosista vanilja, kaneli, pipari. Ja se musta tuntuu, että toi hedelmätäytet, sitä on liian vähän. Tai se jotenkin ei maistu hirveän voimakkaasti. Sä aina haluat, että on sikan kreemiä välissä. No kyllä, ja tässä pullassa ei todellakaan ole tarpeeksi kreemiä. Sitä voisi olla enemmän, koska sit musta tuntuu, että sitten sitä ei kiinnittäisi niin paljon huomiota siihen tämän pullan raakuuteen. Mutta mä oon samaa mieltä siitä, vaikka mä tykkään tosi taikinaista, niin ehkä nää on jopa mun makuun silleen vähän liian taikinaiset, jos on ihan vähän silleen kypsempiä. Mutta ei kuitenkaan semmosia, koska sitten jos ne olis semmosia, jotka on ihan tavallisia, niin sit se ei olisi kiva. Ei niin, mutta mä niinku, en mä tiedä, nää ei ollu mitään mun ihan suosikkeja, mut mä silti mielelläni niinku syön tän pussin loppuun. Joo, siis kyllähän täällä katoaa aika. Täällä katoaa. Et sen puolesta mä voisin ehkä enemmän niinku kallistua 3/5 kuin 2/5 puoleen. Mä vähän niinku pallottelin niiden välillä. Mut jos sä oot ostamassa näitä uudestaan. Niin en ostos uudestaan 300. Selvä.
Mä nyt pidän sitten huolen. Pidä huoli. Minä pidän huolen. Mm. Mä annan näille 3/5 sen takia kans, koska mä en ostaisi näitä uudestaan. Mm. Mutta ne oli mun mielestä ihan hyviä. Mä olisin mun tällä, että ne voisi ehkä olla silleen lasten mieleen. No, varmaan sitä on tässä saattu takaa. Sen takia ne on varmaan niin pehmeitä. Niin. Mm-hmm. Silti 3/5. Mä voisin huutaa ja kiljua, koska Pullavalta on tullut uusia muhkea pullavia. Eli ilmeisesti näissä on jotenkin ekstra paljon kreemitäytettä sisällä. Ja sehän kuulostaa hyvältä. Ja sitähän me rakastetaan. Mitä enemmän kreemiä, sitä enemmän makua. Ja tää on mustikka valkosuklaa. Kyllä, näitä on paljon eri makuja. Okei, okay, tää kreemi, sit on aivan kreemissä, nyt tulee sukku. Mut onneksi tää on mustikkaa, niin se ei näe mun paidasta. Ihanan kreemisen näköinen. Tää on niin muhevalta, millaisen palan sä haluat? Ei reunapalaa. Tää näyttää niin ihanan mehevältä, että mä voisin oikeesti huutaa. Älä siis, tää jotenkin, tiedätkö, kiiltääkin. Ja jotenkin... Joo, tää on oikein tämmönen paksu ja pehmeä ja oikein vaan niinku norona valuu nannuutta sisältä. Mistä sä puhut? Puhutaanko me vielä tästä pullasta? Puhutaan. Okay. Kreemeä on. Siis toi oli niin mehevä ja kostea, että musta tuntuu, että mun ei tarvii juoda enää 3 päivään, koska mä oon ton pullan kautta niin moisturized. Se oli oikeesti niinku, se oli kuin sadepilvi. Mm. Se oli niin pullaa ja kostea. Mä oon kuullut noin sanat useasti. Mm. Tämä pulla mestari sanoisi, että tämä oli erittäin mehevä, kuten siinä luvattiinkin. Mm-hmm. Ja maku oli täysin kohillaan. Ja mustikka valkosuklaa on jotenkin... Tietkö, toimii. Todella hyvä yhdistelmä. Ja mä tykkäsin myös siitä pullasta, että se oli oikeasti sellainen, että se pulla itsessäänkin oli silleen suhteellisen kostea, että se ei ollut sellainen kuiva. Mm-hmm. Mä annan tälle 5/5 takia, koska tämä on ehdottomasti semmonen, mitä mä voisin ostaa uudestaan. Erittäin hyvää. Ja mä tykkään itse säilyttää siis tällaisia jääkaapissa, koska sitten se niin kuin maistuu jotenkin niin, että se on jotenkin kylmää se täyte. Joo, ehdoton 5/5. Jos te olette kaupassa, että pystytte syömään tällaista, napatkaa se välittömästi. Maistakaa kaikkia makuja. Mä ainakin aion maistaa joka ikistä makua, mitä tässä on. Mm. Sitä oli niin hyvää ja mä voin kuvitella, että tää tulee olemaan koko kesän meidän kahvipöydässä. Pullot on maistettu, joten nyt siirrytään takaisin karkkien ihmeellisen maailmaan. Ja Tutti Fruitilta on tullut 2 uutusta. Oliko se yksi Tutti Frutti? Miksi me otettu ne kaikki samaan aikaan? Me nyt vähän niinku hypättiin. Mutta on siis tullut tämmönen mini Tutti Frutti -pussi. Ja nää on lakuja, jotka on täytettyjä. Mikä on mun mielestä aika jännittävää. Ja sitten on tällainen Sunny Fruits. Ja tää on täysin vegaani. Ja tässä on Natural Colors ja flavors, eli luonnolliset värit ja maut. Ja tää vaikuttaa ihanan kesäiseltä ainakin näiden muotojen perusteella. Jep. Eli tässä on 2 erilaista tällaista täytelakua, eli on sitruunan ja sitten tuttifrutin makuista. Nannan. Maistakaa me taas molempia ja kaikkia. Siis katso miten se pönhää on. Ihan sikat. Mä haluun mun synttäreille tämmösiä. No mitä sanon tää? Tämän! Tää on niin, okei, mielipide näistä. Ensinnäkin mä oon sillä aika iloinen, että Tutti Frutti tuoteperhe kasvaa, koska Tutti Frutti on mun mielestä Patserin sisäisenä brändinä tosi hyvä, ja sitä voi oikeesti käyttää todella todella moneen eri herkkuun. Tutti Frutti -limu! Vitsi, se olisi hyvä! Muistakaa se Patser, profikat tänne! Se nanna. Mä aloitan aika negatiivisella, koska on kivempi jättää positiiviseen. Nää ei ehkä ollut mun oman makuun. Mä koen, että ne maut noissa sisällä, etenkin siinä oranssissa, oli hyvä ja se oli tosi semmonen tuttifruttinen. Mutta toi laku itsessään oli mun makuun vähän liian sellaista jauhoista. Tai se jotenkin koostumukseltaan ei ollut niin kuin mun suosikkilakua. Et se vähän jotenkin silleen hajos suuhun ja en mä tiedä, eikö semmonen jauhonen on paras sana, minkä mä keksin. Sen takia, vaikka tää oli silleen niinku kiva idea, ja mä tykkään siitä, niin mun on pakko antaa tälleen. Mä annan, koska oli kiva idea, mä annan 2/5. Mut mä en kyllä itse ostais noit
uudelleen. Mut jos tykkää lakusta, niin kannattaa maistaa, koska mä tiedän, että ihmiset tykkää tosi erilaisista koostumuksista lauissa. Mm. Mikä sun mielipide oli noissa? Mun mielipide näistä oli se, että vähän silleen tylsiä, koska kuitenkin laku on niin vahva, että se täyte, mikä siellä on, niin sehän ei nyt ihan hirveän suuressa roolissa siinä oo. Mun mielestä ne oli hyviä tällaisia täytelakupaloja. Mä tykkäsin näistä. Mm. Ja mun mielestä ne olis semmosia niin kun, että miten vois kivassa muodossa olla jossain hedelmäkarkkipussissa, niin sitten, että se olisi tietysti sellainen niin normaali karkkipussi, että sitten siellä on se lakukin, tai joku salmiakki tai näin. Niin tää on se muoto, mistä mä tykkäisin, että siellä olisi sitä lakua. Että jos tietysti joku, mä arvostan se, että jos on joku, tietysti tosi joku uutuus, tietysti pussi jotenkin tosi innovatiivinen keksintö, niin sitten sinä laittaa jotain aivan niitä perussalmiakkeja, tai peruslakritseja, tai perus jotain suklaa, rusinoita. Sitä vaan sille, olisitte miettinyt tämän niin koko konseptin loppuun, niin esimerkiksi johonkin noista tuttifruttipusseista, niin nää sopis hyvin sinne niin kuin mukaan, mun mielestä. Mietitkö oli semmonen ultimaattinen tuttifruttipussi, mihin joka ikisestä pussista ottais vähän jotain? Noin sopis hyvin sinne. Kyllä, ja mä annan näille 2/5 sen takia, että mä en ylipäätänsä oo silleen niin vahvasti lakun ystävä, mutta nää oli mun mielestä silleen hyviä. Tää pussi mun mielestä oli tosi kiva, ihan superkesäinen. Samalla tavalla kuin esimerkiksi noi Malakon aakkoset, mulla tulee aika paljon mieleen, niin kun ne muistuttaa toisiaan. Niin tää sopii siihen samaan kastiin, nää kaikki maut oli tosi hyviä, ne oli kivan pieniä. Se mitä mä tykkään enemmän näissä, niihin aakkosiin verrattuna, vaikka ne on ehkä jotenkin ihan vähän maukkaampia, varmaan sen hedelmämauni näiden takia, mutta näissä on paljon kivempi pinta. Ne on vähän semmosia limasia, jotenkin vaikka kesällä autossa mä en välttämättä, että haluais syödä, kun ei pääse pesee käsiä. Mut näissä on taas semmonen vähän jotenkin kovaa, ei nää kovia karkkeja, mutta näissä on vähän semmonen pieni pinta, joka tekee tästä näiden syömisestä paljon miellyttävämpää. Mä voisin antaa tälle pussille 4/5, koska tässä on mun mielestä ihan sikana niin kuin hyviä ominaisuuksia. Jos mä nyt verrataan niihin aakkosiin, niin mä taas en tykätä näistä niin paljon sen takia, että nää oli silleen kirpeämpiä tai vähän jotenkin väkevämmän makuisia, niin sen takia mä tykän näistä niin paljon kuin sit niistä aakkosista, koska niissä oli jotenkin paljon pehmeämpi se maku ja ehkä se koostumiskin saatu tehdä sen ja just, että kun ne tuli niin kuin ainakin osittain aidoista hedelmistä ja tällaisista. Niin, ja sit ne oli jotenkin enemmän mun mieleen, mutta näitä oli silleen mun mielestä hyviä ja en mä tiedä, mä en ostais tällaista itse, koska täällä ei oo suklaata esimerkiksi. Että on silleen vähän yksitoikkonen pussina. Ja tää on kauhean iso pussi vielä. Niin silleen sen takia tää ei ois niinku silleen mun pussi. Mut mä voisin ostaa näitä ehkä jonnekin synttäreille tarjoltavaksi. Tai sitten jonnekin mökille, missä on useampi syöjä. Mutta mä annan näille ehkä sit, no ehkä mun täytyy antaa sitten 3/5, koska mä en ostais näitä uudestaan. Nyt on syöty niin paljon makeaa, että alkaa vähän tietkö silleen kutkuttelemaan tuolla jossain Ikenissä, että vähän tekisi mieli jotain suolasta. Kyllä, ja meillä on Estrella tällaisia superjuusto cheddar juustonaksoja. Mä rakastan juustonaksoja ja etenkin kun, mä en tiedä onko ne Estrellan, mut ne linssijuustonaksut. Siis ne on niin hyviä. Ne on uskomattoman hyviä, joten mä oon tosi innoissani näistä. Mua välillä tämmöisissä perusjuustonaksuissa harmittaa se, että tuntuu, että niissä ei hirveästi makua. Niin nyt kun tää on joku superjuusto cheddar, niin mä toivon. Varvas väli. Siis juustonakso ei kunnolla haistella. Mä haluaisin niin paljon dippiä näiden kanssa, koska juustosnaksut täytyy ehdottomasti syödä dipin kanssa. No näissä on mun mielestä ainakin makua. Ne on suorastaan uinut settarijuustojauheessa. Mahtavan suuria ja rouskuvan rapeita juustosnakseja. Aito settar takaa herkullisen makuelämyksen ensimmäisestä puraisusta viimeiseen suupalan asti. Pussi on täydellisen kokoinen niin oman herkutteluun kuin jaettavaksi hyvässä seurassa. Okei, mulla on pari sanaa näistä. Super nannaa. Ihan ekan naksun kohdalla mä olin vähän huolissani, että onks näistä tarpeeksi makua, koska yleensä näissä perunapohjaisissa ei oo ollut tarpeeksi makua, jos ei puhuta siitä sellaisissa, jos on vähän joku, mikä se on, sour cream,
tiedätkö se semmonen, missä on vaaleanpunaista ja turkoosia siinä pussin päällä? Yhdessä vaiheessa me ostettiin niitä koko ajan. Se on tosi hyvää. Mutta nyt kun mä sain noita vähän enemmän, niin mä voin huojentuneena kertoa, että noissa on oikeesti tosi tosi paljon makua. Nää on mun mielestä ihan sika hyviä. Mä tykkään, että nää on tämmösiä niinku isoja, koska ne linssit on just vähän pienempiä. Ja vaikka ne linssit on ehkä edelleen mun suosikkeja, niin mä näkisin itseni ostamassa tämän pussin uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, koska juustonaksut on ihan mun lempareita. Ja nää on hyvin maukkaita, tosi suussa sulavia, ihan sika hyvää, siis todella nautinnollista. Nautinnollista on oikea sana, mä tykkään näistä ihan älyttömän paljon. Tää on paras herkku tähän. Mä voisin ostaa näitä ehdottomasti uudestaan. Mäkin. Nyt mä haluan lähteä kauppaan, ostaa tippiä, laittaa leffan pyörimään ja syödä tän pussiin. Kiitos. Kyllä, eikö se ollut tässä. Meillä on tässä paljon herkkuja maistettavana, me ei ehditä enää maistaa, koska me lähdetään kauppaan. Anna tän mukaan ja nyt mennään. Tattari, en voida mennä oikeesti. Tuo koto loppuu, meillä on vielä paljon, mä kyllä haluan maistaa noita herkkuja vielä. Mitäs sä enää maistaa ja mä otan tän pussin ja menen tonne. Sä voisit syödä sitä. Se on mun. Mut mä annan tolle palmu kautta viisi. Ehdoton palmu kautta vitonen. Koska on näin helppo sanoa palmu kautta viisi. Valtterin mielestä me ei voida ottaa näitä herkkuja samaan aikaan, koska nää nyt ei oo silleen pari. Ne on sama kategoria, ne on eri brändeitä. Mut sä just sanoit, että nää on kaksi tylsää paskaa. Niin mun mielestä nää on nyt molemmat kaksi tylsää paskaa. Niin siinä mielestä nähän menee samaan kategoriaan. Siis mä oon kyllä sinänsä ihan innoissani, koska mä tykkään salmiakista, mutta... Lapsena yks mun suosikipussi oli tässä keltainen pussi. Vai yks keltainen vai oranssi? Nää ei puhuttele mua. Mutta nykyään mä oon siis joskus, oiskohan kotipizzassa tyyliin sille, että sä voit tilata sieltä pandanlakuja, niin siellä on ollut myynnissä näitä, ja mä oon ollut silleen, joskus mä olin silleen, että mulla on hirveen herkkuhimo, sit mä tilasin niinku tällaisen pizzan kanssa, ja sit mä söin näitä, ja mä olin silleen, ne edus siis tismalleen näitä, mutta siis niinku tällaisia saman tyylisiä, ja mä olin silleen, että miksi mä oon lapsena tykännyt näistä. Tää matto. Mä tykkään, että jotenkin napsuu vähän suussa, kun se syö. Mun mielestä on kivaa. Niin, älyä. Oh my god! Ne keltaiset palot on mun suosikkia, joten odotan tätä palluraa. Siis tää, tämmönen pyöreä pieni littana. Kyllä mä oon ikinä maistanut tämmöistä koostumusta. Tää vaan sulaa suuhun. Oh my god. Okei, nää pallurat tässäkin pussissa on nannoja. Näitä lakuja mä en edes halua maistaa. Nää kaikki, oh my god! Maistan näitä. Maista. Mitä muuta mielenkiintoista tässä pussissa ei nyt sitten olekaan? Maistan näitä. Kokeile, miten ne menee suuhun. Onko rikin kokeilu? Ne vaan sulaa. No on eka tämmösi, siis tää tuntuu kovalta ja kiinteältä. Sä laitat sen sun suuhun, se vaan sulaa. Mä en ole ikin kokenut karkistaa tästä. Tää koostumus on super nanna. Uskomaton. Okei, mä tykkään tällaisista. Mun ne on kaikki sokeripäällysteisiä. No melkeinpä. Ne on mun juttu. Maistatko tätä? Maistoin, ne on mun super nanna. Siis tästä pussista oli kaksi mielenkiintoista karkkia. Ne oli noin pallurat ja sitten toi matto. Ne on aina, mitkä mä syön tällaiset pussista. Nykyään TV Mix ilman sienikarkkia. Katsotaan, onko toi viikset vähän niinku se sieni? Nää viikset on niinku se sieni. Niin, nää on semmosia vaahtoisia. Mutta ei tää sama asia kuin sieni. No mä tykkäsin tässä noista TV Mix näistä pyöreistä kiekoista. Niiden koostumus oli kiva. Muuten tää on kyllä tosi tylsä. Okei, mä oon aika yllättynyt. Tämä itse pussina, mä sanoisin, että tosi tavanomainen tämmönen TV-miksaalimyökkipussi. Nää molemmat on tosi tavanomaisia. On. Et mä en näe näissä mitään suurta innovaatioita. Mutta, jos tykkää salmiakissa, ehdottomasti kokeilun arvonen, koska noi tommonen suolainen persikka, suolainen karamelli ja suolainen salmiakki on semmonen karkkikoostumus, jota mä en oo ikinä koskaan ennen maistanut. Se tuntuu kovalta eka, sit se sulaa suuhun. Pelkästään sen takia kannattaa maistaa. Mun mielestä tässä pussissa ei ole yhtään floppia, vaikka mä en ihan hirveesti tykkää tällaisista liitulakukarkeista, mutta ne on silti ihan syötäviä. Niin tää pussi on ihan kiva. Mä antaisin tälle 2/5, mut silti tää on semmonen, jos tykkää salmiakista, kannattaa ihan vaan ton yhden koostumuksen takia testata. Mun mielestä tää oli kans 2/5, koska erittäin tavanomaista. Tää taas yllätti mut täysin. Mä oon järkyttynyt. Mä maistan näitä kaikkia. Ihan sika hyviä. Siis etenkin, täällä oli kahta eri. Täällä oli tämmönen vähän bacon värinen, sit vähän semmonen enemmän suklaisempi pyöreä pallo. Ihan sika hyviä molemmat. Ja muutenkin kaikki maut tuolla pussissa oli todella hyviä. Mä en ihan ehkä näe, että mistä se toffee tohon tulee.
koska mä en itse kokenut mitään suurta toffeista vallankumousta ton bussin kohdalla. Mut mun mielestä toi bussi on sika hyvä ja mä jopa pohdin, että pitäisikö mun antaa 4/5. Mut mä annan 3/5 sen takia, että mun mielestä toi ei ole mitenkään super super toffeinen. Mut oikeesti mä voisin jopa ostaa ton uudelleen, koska toi oli mun mielestä hyvää. Siis mä tykkäsin kaikesta tossa. Positiivinen yllätys oli se, että tässä oli toi suklaalla kun toffee pallo, mikä oli kans tosi hyvä. Joo. Mä aluksi löysin vaan näet, että nää vaaleja. Niin, tosi vähän. Mut tässä on sille, että tässä on tosi hyviä karkkeja. Mun mielestä noi pallurat on tosi hyviä. Mut kaikki muu on tosi tylsää. Tuo oli tosi niinku turvallinen peli tällä brändille. Ne ei ehkä ottanut riskiä. Mä annan itse sen kolmosen, mut oikeesti mä perun sanan, niin nää ei ollutkaan tylsiä paskoja, vaikka mä aluksi vähän mietinkin. Seuraavana herkkuna meillä on täällä Domino Päärynä Smoothie. Smoothie. Keksejä. Ja mun mielestä siis toi, että tiedätkö, laitetaan johonkin nimeen joku koostumus, koska smoothiehan on niinku koostumus. Se on koostumus. Niin silleen, miten te voitte saada niinku sen maistumaan oikeasti päärynä smoothieltä? Mun mielestä on vähän semmoista kikkailua. Saanko siinä. Niin mun mielestä toi on vähän yleensä tällaista kikkailua, koska tossa tulee semmoinen vau, wow, että se on jotenkin tiedätkö, super jännittävän makunen. Mm-hmm. Vaikka nyt niinku, ennen kuin olen edes maistanut, niin arvioin, että tämä todennäköisesti tulee maistumaan siis päärynältä. Mä tykkään päärynä esanssista, joten voi olla, että mä tykkään näistä tosi paljon. Mm. Mutta silti mun mielestä aina, että laitetaan joku koostumus tolleen, niin se on vaan tietysti sille, että koska ihmiset tulee silleen, wow, päärynä smoothie, niin on se paljon mielenkiintoisemman kuulunen kuin pelkkä päärynä. Tässä lukee tässä sivussa, että kaakaokeksejä, joissa on päärynän makuista täytettä, eli se todennäköisesti on vaan ihan peruspäärynä täytettä. Eli siellä ei ole siis smoothieta. Mä ymmärrän sen smoothie-pointin siinä, että on halunnut tehdä vähän semmoisen kesäisen fiiliksen siihen, mutta se saattaa rokottaa pisteitä, jos mulle ei tule tästä mieleen päärynä smoothie, vaan ihan perus. Et se on vähän niinku silleen paha silleen, että luodaan mielikuvia. Niin, et silleen, että lupaillaan. Mitä musta tuntuu, että mä aina saan näin, kun ne kuvataan? Mä haluan vaan syödä sen puolen, mihin se jää, se täyte. Maistan päärynän. Todella vahvasti. Smoothie. Sitä ei ole. Kun maistettiin mun herkkojen maisteluvideolla niitä mansikkadominoja, niin siinä maistui mansikka tosi vahvasti, näissä maistuu päärynä tosi vahvasti. Eli tavallaan molemmat siinä mielessä mun mielestä aika nappituotteita. Mm. Tässä on just toi smoothie-juttu. Ei mun tuu mieleen tosta smoothie. Ei mullakaan. Mut mun mielestä tässä on kiva, raikas kesäinen maku. Oh. Ja mä mietin, että minkä mä annan tälle, koska mä olin ekan tämmöistä tosi hyvää. Sitten mä olin silleen, että ostaisinko mä näitä uudestaan. Sitten mä olin miettinyt, että ostaisinko. Niin ostaisin, mutta koska on olemassa ne mansikkadominot, jotka taas on tosi paljon parempia kuin nämä, mä tykkään niistä todella paljon. Niin mä tavallaan valitsisin ne mansikkadominot mieluummin, joten siitä syystä tää saa 3/5, koska mansikka on parempi. Mulla on täysin sama perustelu, koska nyt on kesällä tullut kaksi makua. Jos mä valitsen toisen, se on se mansikka. Sen takia tää saa 3/5, koska ne mansikat oli superhyviä. Koirat oli samaa mieltä. Pitkästä aikaa meillä on purkkia herkkujen maistelijalla. Ja mulla on täällä Inuskin ja Mintun makuinen ksylitolipurukumi. Kyllä, ja mulla on Liquid Sweet Licorice ksylitolipurukumi. Eli täällä on ilmeisesti sisällä jotain nestettä. Ja mä voin sanoa, että mä en tämmösiä makupurkkia ostanut hyvin pitkään aikaa. Mä ostan aina ihan perus. Kato, näissä on päällä tällainen suolainen kerros. Vähän hassuu purkalle. Siis haista mitä nää haisee. Oho. Toksuu tosi hyvälle. Mä huomasin, että sieltä vähän vuosi jotain. Sama, ihan vähän. Mutta tosi vähän. Mä jotenkin ehkä oletin kautta toivon, että se olisi ollut vähän enemmän. Ei, se oli tulla tulva suuhun, mutta nyt ei tullut. Ja mä oon yllättynyt, että noissa on semmonen ihme päällyste päällä. Mä en tiedä, mistä se on tehty. Mut näissä on aika vahva salmiakin maku. Sit maistan tätä. Tässä on myös tää sama kerros päällä. Kyllä. Nää on aika harsui. Tosi pehmeitä. Tää on raikkaampi kyllä kuin toi. Kun siinä on se minttu. Tässä on kyllä selvä myös tää toppee. Sanoisin, että aika hyvin on osattu toteuttaa nää maut näihin purkkiin. Maut on kyllä hyvin toteutettu. Ja siinä on hyvä, että tässä on niinku toi lakritsi ja vanilja, koska se vanilja tekee siinä sen raikkauden ja tossa se taas on se minttu, joka tekee siinä sen raikkauden. Mun oma suosikki näistä kahdesta on tää. Mä annan nää molemmille. Mä annan tälle 3/5. Tolle toiselle 2/5 sen takia, että mä en ikinä osta ite makupurkkia. Mä ostan aina ihan peruspurkkaa, niin sen takia mä en ite ostas. Mut mä sanoisin, että nää maut ja tää koostumus ja kaikki on osattu tehdä tosi hyvin. Siis mä olen samaa mieltä siitä, että koostumus on osattu tehdä hyvin. Nää oli mun mielestä molemmat hyviä. Tää on ehkä enemmän mun makuun. Ja niin, mä käydän ostaisin näitä uudestaan sen takia, että mä tykkään enemmän semmosesta tavallisesta purkasta. Mä ennen jotenkin tykkäsin tietysti, niin kun
spessupurkista. Mun nykyään semmoset tavalliset purkat, koska niistä tuntee ne oikeesti sit raikastaa sen hengityksen ja suun. Niin mä annan ehkä, vaikka mä antaan sit 3/5, koska mä en ostaisi uudestaan. Mm. Mut melkein ostaisin uudestaan. Mm. Mun oma suosikki näistä kaikista oli ehkä ne juustonaksut ja se muheva muhkea pulla. Kyllä, mä myös tykkäsin muhean muhkeavasta mikä pullasta. Mikä se oli? Pullava muhkea. Kyllä, ja sitten niistä juustosnaksuista. Ne oli todella hyviä. Eli meillä tulee tappelu niistä, että kumpi saa syödä ne tänään. Totta. No mä voin ottaa pullan sisään ne juustosnaksuja. Tää hyvin. Se sopii hyvin. Me lähdetäänkin syömään niitä. Kiitos ihan sikat, katsoit tämän videon. Ja nähdään seuraavassa kesäkalenterin luukussa. Jep, ja musta olisi ihanaa, jos sä haluaisit käydä lahjoittamassa mun keräykseen. Se keräys on WWF:llä nyt tässä kesäkalenterissa, koska WWF tekee tosi tärkeitä työtä ylipäätänsä, mutta myös Suomen luonnon hyväksi. Ja nyt kyllä, etenkin tällaisena vuonna moni viettää kesää Suomen rajojen sisäpuolella, niin sitten on ihanaa, että WWF huolehtii siitä, että meillä on tuolla järvet, missä me voidaan esimerkiksi uida tai kyllä, ja kaikki polski. Itse pidämme huolen myös siitä, että kohtelemme luontoa oikein. Mm. Niin linkki siihen keräykseen löytyy tuolta alta. Jos susta tuntuu siltä, että sä haluat käydä lähettämässä, niin musta olisi tosi kiva juttu, niin sitten tai se olisi tosi siisti päässä siihen tavoitepottiin. Niin olisi, se olisi ihan mahtavaa. Kiitos kaikille, jotka pystyy osallistumaan siihen, tai ajatuksen tasolla haluaa osallistua, se on tosi tärkeää meille. Ja kyllä, nähdään seuraavassa videossa. Se on, moi moi! Moikka!